No niin, hei, tänään on Vuosaareen tullut ja avattu uusi pizzeria nimeltään Kalkkan Pizza Kebab Grilli. Ja olihan se pakko tilaa sitten kokeeksi, että kannattaako lähteä jatkossa enää mitään tilata. Onko hyvä vai ei? Mutta heidän pizza, tämmöinen pizzapaketti kannessa on jännä. Siinä lukee, että vettä, jauhoja, rakkautta. Niistä se on tämäkin ekolaatikon sisältö tehty. Okei. No sitten me katsotaan tuotetta. Oi saatana. Ainakin näyttää aivan sairaan hyvältä, mutta sitähän ei voi tietää, että ennen kuin se maistuu. Mutta aina kun reisien päällä tämä lepää tämä paketti, niin ainakin lämmittää hyvin. Ei mitään, palata astiolle.